Nyt sä vedät vittu silloin. Tarviiks mun syödä tää raakana? Sä lupasit tänään. Onks tää kauhean, tuleeks tästä vattaa ihan vittu kuralla kun tää vetää? Ei se oo. Onks se kauhean enää vanhan näköinen näytös? No on tää vähän. Näyt millaiset. No nyt ai ainakin sormet chillille. Tää elää vielä. Näytä. Itse asiassa se on vielä helvetin tuore. Noniin, anna Niin, kun tää on ihan samaa Noniin, pestaa. älä Ei, nyt se on ihan rupea hyvä. Noniin, anna Hyvälaatuinen, mennä. Sä oot niin saanut tänään, noniin. Sä oot niin saanut tänään. Kato mikä tossa on. Päästä, anna mennä päästä. Moi. Oi kauhea. Kidukset siellä, tykkö. Noniin, anna, sä No odot nyt. syöt se. Vittu. Mulla meinaa nyt jo tulla. Sä lupasit, noniin. Jouduks mä? Joo. Tuokaa suolaa sit ainakin. Ei mitään suolia nyt. Suolaa. Ehkä nyt meidän nurmikolla pudotteella. Noniin. Anna mennä. Noniin, anna mennä nyt. Et sä nyt ääni rupee nyt. Mois tää. Ei nyt mitään nössöä. Näytään tänne päin kameralle tätä. Tää on oikeesti niin hirveä makusta, että ei mitään rajaa. Mutta sä ainakin alkuun. Mikä tää on? Noniin, älä nyt vielä mieti, kun syöt sen nyt. Mä en pysty oikeesti, mä en vaan pysty. Ei pysty. Ei nyt nössöillä. Älä nyt rupee nössöilemään. Suolet pois ja heität suolet mettään ja Joo, se niin. on lihan vaan. Nyt syöt se. En mä pysty syömään. Jos et sä syö, niin mä syön. Et sä, Oi oi oi! meinaatko sä syöntää vai? Se on ihan sairaan paska makusta. Koittakaa nyt vetää se. Noniin, haluatko sä, että mä syön vai Syö, syöks sä se? syö. Kyllä mäkin siitä maistaa, jos sä syöt. Toi on niin, haisee niin vitu pahalta, että ei sitä vaan pysty syömään. Syöt toi pää, niin mä syön, jos sä syöt tonne, niin mä syön pyrstöpää. Ehkä pudottele mitään sieltä. Moi. Se on ihan vitu paha makusta. Voit nyt syödä, kun jollakin syö jo. Kato tätä. Vittu. Jonna syö. No. Jonna syö se silakkaa. Koittakaa syödä nyt. Onko se raaka? On kai tää nyt vittu. Tää on raavikalaa. Kaikki. Noniin, syökää nyt. Kalasilmät on herkkua jossain, mä oon kuullut. Koittakaa nyt syödä. Mä oon kuullut, että Viedäänkö se kala silmä nyt? Ei vittu, näet silmä sit tähän ennen. Noniin, hei. kato nyt tätä kalan Noniin, silmää. anna nyt Kuvasta mennä. silmää. Eikö mikä toi oli? Näetkö sä silmää? Hän on siinä. Kalan silmä. Juu, ja kalasilmä menee suuhun nyt. Syödä, sulla on vaan pieni pää. No, Jonnalla tuolla kauhean. Oi oi. Mulla. Mikä mulla on edes? Kat mikä mulla on edes? Mikä se on? Täällä on vielä toinen silmä täällä. Suoli tuli sieltä. Vittu, Tää tökkii vähän te hullusti. ootte sairain pariskunta, mitä mä oon ikin nähnyt. Jonna, mä söin toisen silmän, sä syöt tää toisen. Hei, koitu oli jo. Sä syöt yhden pienen silmän, Jonna syö koko kala muu. Eipä. Jonna saa paha vittu hullu. Koitin syödä sen pää, hei. Ei, mut Jonna syö toi silmä. Silmä on mikä. Kuuliks sä? Älä oksenna. Hän väärä silmä. Juos päälle. Jonna. Jonna. Jonna syö tää kola silmä. Mä söin toisen, niin sä syöt toisen. Se söi. Syötkö se kokonaan? Minkä? Eikö tossa, niin se on... Suolia. Jonna ihmeskeli niitä takas suuhun. Mä en ihan oikeesti pysty nauhoittamaan. Koitin syö sen pää. Syö Ei minä mietin se, mikä Jonna söi. Mitä sä söit? Suolia. Jonna, veti ne suolet. Hyi helma! Hedikkö? Me voitin syödä sen pää. Hyi helma! Syö pää. En mä pysty. Syö. Eikö se tulee heti, se tulee Eikö ylös? syö, kun Jonnakin söi. Jonna on Hei, mä söin ne vielä.
Ei mut Jonna, tässä on tää silmä. Syö se. No ei ne silmät. Mä söin yhden silmä. Tuo ei edes maistu kauhean pahalta. Käänsi vielä toista päin silleen, että se näkee, kun se menee sun suuhun. No syö sitten edes se loppupätkä, mikä Jonna... Joo, tämä vai? Menikö silmä? Toni, söikö sä mitään mukkasi silmä? Ei. Kyllä mä jotain suolepat. Jonna vetää koko paskasuolia ihan tyytyväistä. Voi Vin! Siis hei, oikeesti. Nyt ei pitänyt mennä. Hei. Nyt mä menisin oksentaan, kun mä kuulen. Pikku kädet sun villalla. Ihan unbelievable. Hei, mut nyt Toni. Tonilla on nyt pieni niinku tässä tämmönen esityksen paikka. Joo, joo. Mä söin semmonen pienen suolepatka. Sä söit pienen silmää. Hei, mä söin sit mä vittu söin näin silmää. kauheet suolia tuolla. Niin, mut se on kännis. suusta. Se on kännis, mä oon vittu selvi. Se vielä oikein ilmaisen ja sä oot niinku jotain pakettia. Haastellaan vähän siskoja. Ootko siskot ylpeitä? Säde, ootko... Tosi ylpeä. Ei tästä näy mitään, ei se tarvii mitään kättä edessä. Mut siinä on vielä Hei, puolikas. näistä ei puhuta kellekään ikinä. No, tää video menee YouTubeen. Alkuehtoosta joku vaan sanoi, että hän vetää raakaa. Joo, mä vedän vittu Nee. raaka. Mä vedän sen raakakola vittu tosta noin silmiin ja vittu kaiken. Hyi, mä en voi. Toi on niin... Mä en tiedä, kun mä en tykkää kalasta. Niin, mut sä lupasit Raakaa, mä en vittu vedä raakaa kalaa. Mä oon kerran syönyt Toi kalaa pesäni kännis. vähän Sillä jotain. kunnolla oikein raakan, mut mä olin silloin kyllä itse niin vitun ahat, että en mä edes muistanut siitä Mut sulla kunnolla on mitään. aika paljon kuule tossa Hei, mainiossa Jonna pelastettavaa. oikeesti. Niin. Kyllä mä lupaan syödä.